Se on moro. Nyt ollaan täällä Janakkalas ja Samuel Jussilan syysvehnälohkolla. Mikäs syysvehnä sulla tässä nyt kasvaa? Tää on lajikkeena Creator. Joo. Uusi lajike ja Virossa tähän ihastuin pari vuotta sitten sukulaisella ja nyt tää on saatu sitten myöskin tilasiemelle, niin siemen lisäykseen ja sitä kautta mulla täällä kasvussa pellossa. Kyllä. Eli tää on eka vuosi, kun sulla on tätä? Joo, tää on ensimmäinen vuosi mulla. Yes. Onko sulla muuten syysvehnää? Miten paljon? Mulla on syysvehnää aina joka vuosi jokusia kymmeniä hehtaareja. Joo. Mitäs muuta sä viljelet? Oikeastaan kaikkia kevätviljoja ja sitten on kuminaa ja öljyhamppua ja sitten apilaa ja muut. Apila menee siemeneksi. Joo. Joo, kyllä. Ei muuta kuin siirrytään peltokierrokselle. Joo. Yes. Eli nyt käytetään tätä AdFarm-applikaatiota. Ja tänne ollaan nyt sitten piirretty tää lohko. Ja täältä näkyy selvästi, eli tuossa oikealla puolella on ton L-muotoinen tummanvihreä alue. Ja me ollaan siinä vaaleilla vihreällä. Ja toi tummanvihreä, toi on nyt sitten salaoja paikka. Joo, kyllä siinä on salaoja. Siinä on parempi vesitalous ollut. Joo, kyllä. Eli nämä erottuu selvästi täältä kartasta. Ja näitä biomassakarttoja saa tosiaan katsella täältä AdFarmista ihan ilmaiseksi. Riittää, että kirjautuu tähän AdFarmiin, käy piirtämässä kaikki nämä lohkot tai sitten nimeä ne rajatiedot tuolta vipupalvelusta. Ja silloin päästään katsomaan näitä satelliittikuvia. Toi satelliitti niin pyrkii napsimaan näitä kuvia 2-3 päivän välein. Ja jos ei ole pilviä, niin saadaan tällaisia biomassakarttoja. Ja näistä selviää nopeasti kyllä, että missä on ne hyvät kohdat ja missä on ne heikommat kohdat. Ja isännät sitten vielä tunnistaa kyllä, että mistä johtuu nämä paremmat ja huonommat kohdat. Onko sä käyttänyt miten paljon tätä AdFarmia ihan tähän biomassaseurantaan? Olen siihen etenkin olen käyttänyt. Että kun ei ole sitä kalustoa, millä niin kuin olisi levittänyt niiden karttojen pohjalta suoranaisesti, niin ennen kaikkea just silleen sitä biomassakarttaa on hyödyntänyt. Joo, niin kuin. Kyllä. Ja sitten peilannut sitä puimurisatokarttaa nähden ja punninnut, että mistä mikäkin niin kuin ongelma johtuu. Ja aika hyvin ne korreloi keskenään, että ne biomassakartta että sitten satokartta niin kulkee aika lailla käsi kädessä. Tunnistaa ne kohdat. Joo, kyllä vaan. Joo, kyllä. Sitten seuraava porras, eli tämä biomassan kartan tarkistelu on täysin ilmainen ja kaikille avointa. Seuraava porras on sitten siirtyä tähän Bluetooth N-testeri, ja nämä on nyt nykypäivänä sitten yhdistetty tähän AdFarm-applikaatioon ja tämä Bluetooth N-testeri. Ja tämä N-testerin idea on napsia täältä kasvustosta, mitataan aina tämä nuorin täysin avautunut lehti, ja mitataan toi lehti vihreä, ja kun tänne on syötetty kaikki lajikkeet, niin saadaan tarkka lannoitusmäärä, että kuinka paljon typpeä tänne kasvustoon pitäisi lisätä, jotta se on optimaalisella tasolla. Ei liikaa eikä liian vähän. Tämä tieto voidaan siirtää nyt sitten tänne AdFarmiin ja tehdä levityskartan. Ja sä oot tehnyt levityskartan ja levittänyt tänne jo lisää typpejä. Joo, kyllä. Viikko sitten perjantaina. Joo. Ja keskimäärin levitit minkä verran? 35 kiloa typpeä. Joo, kyllä. Ja se sitten tasattiin ja ne vaihtelut oli varmaan kymmeniä kiloja, olettaisin. Joo, kyllä vaan. Joo. Eli silloin saatiin ravinteet oikeisiin kohtiin myöskin pellon sisällä, ei pelkästään lohkojen välillä. Koska nämä vaihtelut on aina vuosittain jonkunlaisia. Sitten seuraava porras. Meillä on AdFarmi ja N-testeri. Ja seuraava porras on sitten tämä handheld N-sensori, jota nyt käytetään lähinnä tutkimuksiin. Mutta tämä toimii samalla tekniikalla kuin traktoriin asennettava N-sensori. Ja tämä lukee tätä kasvustoa ja mittaa sen maan päällisen kasvuston typpitilannetta. Eli saadaan tarkka typpitaso tälle kasvustolle. Tämä on tämmöistä vähän uutta tekniikkaa, mutta lannoitus tarkentuu vuosi vuodelta ja tähän suuntaan me mennään. Jes, ei mitään. Iso kiitos sulle, Samuel. Kiitoksia. Ja me jatketaan täällä peltokierrosta ja siirretään keskustelu takaisin sinne studioon. Moro! Moi!